Muistatteko tämän? Alpo Matikainen, Rauhalahden apteekkari. Lähti sieneen ja katosi kuin savuna ilma. Se syy, miksi mä kerron teille tätä, on se, että Alpo Matikaisen vaimo soitti mulle. Se haluaa, että mietitään Alpo. Normaalistihan me ollaan järjestelmällinen porukka. Me ollaan hyviä kavereita. Oikein! Lausut tippuu! Tervo! Ei. Saat sä jotain palkkaa tosta? Ei, kyllä tämä on ihan ammattimasta touhua. Ilkka, autatko minun käsijuttu tänne termospulloon? No, nyt mä ymmärrän, miksi sä oot ollut näin kireä viime aikoina. Sehän johtuu tästä meidän välisestä seksuaalisesta jännitteestä. Ei tässä ole seksi. Kyllä tässä on. Ei tässä ole seksi. Kyllä tässä on. Sä oot mustasukkainen, Marja tästä. Mä en oo musta. Haista perhe! Oispa seksisuhde. Miten rokkitähdet? Lähden menee. Paljon sä ei ole vettä. Mitä hittoa, Saikku? Sä sanoit, että sä löysit Alpon. Mä löysin siniset kumisappaat. Siniset kumisappaat? No mitä hittoa? Kato, mullakin on siniset kumisappaat. Kato niitä! Hitsiläinen, te ootte tyhmiä. Varsinkin sä, Saikku, sä oot niinku supertyhmä.